sitten yksi kappaletta kauppoja ja Terramaan Poulan Sami kyseessä ja Salovaaran Toni. No ei, kunhan nyt pääsisi jatkumaan. Montakohan tästä tipahtaa? Hieman mietti tuossa, mutta Salovaara on tuossa siellä 4, kun lähdetään takakarteeseen. Ja tuo Fiat 4 ja 5, se on myöskin yleisön mukava näissä keräilyerissä katsoa. Se on se paikka, missä taistelut käydään, jos on käydäkseen. On viimeinen jatkopaikka, se on monta kertaa ihan mukavia paikkoja kulkia tiiveillä. Nimittäin tuleeko vai eikö tule? Aikasta kovaa sekä armotonta. Salovaara Salotaikunen. Jes, se tulee. VMP. Siellä on 4, kun lähdetään viimeiselle täydelle kierrokselle. Ensimmäinen kierros menee Lahtisen juonnokseen. Niminen on sekaan paikalla. Janne Laakso. Mikko taas kiroaa. Perkele kuplalleko hävii? Salovaaralle parempaa kolmospaikkaa. Pussi Hanaa! Kaikki peli! Lahtisen Joonas siis ensimmäisen kierroksen kädessä nyt. Vai kämmis? Tää on niin jännä kohta, kun te mutkataan enää. Koneet on 1-3 kappaletta. Iskää, äiskää ja velinsoppia. Yksi kaato. Sekin saa ajottu siinä parhaimmat saavutukset. Harrastuksen ajokkiksen lisäksi mopoilu ILRVV-katselu. Rauhassa pitää ottaa kurviin, nyt ei niinkö. Näin tullaan kohti ruutulippua ja hommaa paketista sitten valtakeräilystä. Jes! 192 Ruuttula jatkaa, 229 Salovaara jatkaa, 183 Lahtinen jatkaa. 4 vissiin jatkaa vai mitä? 4-5 Laakso jatkaa. Pitää opetella.